niin, huomenta päivä. No 24. päivä helmikuuta. Oikein mukava tyynipäivä. Pakkasta oli joku, olisiko ollut 5 astetta suurin piirin. Lähdin tuossa aikani kuluksi ajelemaan ja kahtomaan tuossa, koska kaveri on monitoimikoneella tekemässä puutavaraa, niin käynpä sitä varsin morjastamassa tässä tuota ja kuvaillaan vähän se, että minkälaista se on mehtakoneesta katsottuna, eli monitoimikoneesta katsottuna tuo puun kaataminen nykyään. No niin, täällähän jo näkyy olevan savotta käynnissä. Näkyy, kun ajettu jo mehtiä, tuossa on ajettu. Tuttua touhua meikäläiselle silloin 80-luvun alussa. Oli mulla vanha roopuri ensin, tuo Masseo Verkuson roopuri, tuota 50-tinen. Ja sitten vanha teikki. Teikki oli, millä ajettiin jonkun verran mehtiä. Siellä on harrastushommana. Se oli mukavaa aikaa. Aikansa kutakin, 10 vuotta ehkä harrastin semmoista harrastushommana. Se on semmoista, saapi sanoa yksinään tällä metässä murtamista, vaan tuota, kuka tykkää, niin ihan mukava ratin jo kuuntelua siinä ja ajelloa ja tuota, päivä kuuluu sillekin. No otan katsottahan missä tänne, ei täällä näe olevan kettä, tai eipä on, täällä näkyy auto olevan tuossa. Kyllä täällä jossain kohti kaveri varmaan niin on tekemässä, kun näkyy olema auto tuolla, niin minäpä pyssätän tähän ja lähden kahtelemaan, kävelemään, että missäpä se mahtaa olla. Eipä siinä mitään, minä lähden tätä kävelemään tätä risukkoa tänne, että ajukonetta ei näy vielä olevan tiellä, vaan varmaan tullut ensin sopii vähän tehty. Kuunnellaanpa vähän, jostain kaukkaa kuuluu, niin kuin jonkun koneääni kuuluisi. No niin, 20 minuutin kävelyn jälkeen, niin siellähän kone taittaa olla jo tuolla. Joo, siellä on mehtäkone näkyy puuta kaatava. Taittaa olla harvennushakkuu menossa, näyttää vähän siltä, että tämmöistä pienen puuta on. No kyllähän siitä saapi tästä, kun koukkii sieltä puu aina ja ammattimiehet tietää, mikä puu pitää ottaa aina kohdalle. Meepä siihen äkkinäinen panemaan, niin saattaa väärän puu ottaa ja sitten joko tekee liian tiheeksi jättää tai sitten liian harvaksi. Nämä ammattimiehet tietää tosiaan, että miten se ja mikä puu kaajettaa. Ei ole ennen tullut käytyä kahtomassa tämmöistä savottuutta. Voi siinä kirveellä saisi monta kertaa oksoa kallauttua menemään, että saisi tuoni tehty. Siinä heti menisi joku 10 minuuttia. No siinä jos moottorisahalla rupee sahomaan, niin saapi puujuurta polokkeen pitkään. Kokeilemaan miten syvässä tämä on tämä hanki tässä. Siellä on joku hanki vielä. Se pitäisi lapiolla melkein ottaa tuota esinnä poikki. Nyt se näki minut, näkyy huitasuvan, että minäpä kävelen tästä kahtomatta tuota. No niin, minäpä kiippeen tänne kyyttiin, kun tuo kuski pyssähti tämä vehkeen. Pääsen tänne kahtomaan, mitä täällä näkyy. No niin, minäpä pääsen tänne koneessa. Mistä sä tiedät, mikä puu tuosta tullut? No se, että mä tiedän, kun nehän sanoo, että jo, että tota niin, mitä on pittua ja paksua, että paljonko sehän automaattisesti sitten katsotaan, että onko se kuisu vai niin tietokone näyttää kaikki, että mikä tuosta tullut tästä, niin mitä se nyt näyttää, että tulluko tuo hake vai? Niin, sinnepä lähti mehtakone jatkamaan hommia. Vielä sanoa, että 2-3 tuntia, kun se sanoo tälle päivälle vielä pitävän tehdä. Siinä se päivä mennään mukavasti.
luntahin on semmoinen, olisiko täällä joku 60 senttiä suurin piirtein, vai enää koneelle vielä haettu vaan mitään. Paljon hevosvoimia tässä vehkeessä? 200 hevosvoimia. Onko tässä vaihteet ollenkaan, onko se momentilla sille, kun ottaa vettä vai? Hydrostaatti. Joo. Hydraulimoottori. Kaikki pyörä vettää jatkuvasti. Niin. Joo. Joo, tämmönen valtakunta tämä on sitten. Saa sillä mukava päivä istuskella ajella tuota. Tämä liikkuu, niin pitäisi syö paremmin tuota kyttiä sitten. Joko on tälle päivälle paljon tullut ajua? 51,5 kiinto. 51,5 kiinto, niin se näkyy tuolta mittarista kaikki. Niin, tuolla on rungot ja sitten keskitila on tuolla sitten. Jaa. Ja joka puujälkeen aina lisää. Niin, tämä mittu ei tarvitse enää mitata niitä erikseen, kun tuossa on mittarita paljon tullut puutavaroa päivässä ja vuorossa. Ja tämän mukaan isänälle maksettaa sitten tili. Niin. Jaa, kyllä, on se muuttunut. Ei tarvitse enää pinolla mittailla niitä. No tekeytyis vielä tuolla jossain firmassa niin kuin vielä kontrollia sitten rekkakuormasta tai mistä muusta. Tai sitten, eikö he yhdellä kun luottaneet vetteen upotti, vaan mihin ne upotti siellä mittasissa? Niin joo, se kuorma on tuossahan vaakat nyt, niin mennään se varmaan tarkkaillut vaakan. Niin, että vaaka ja tämä, katsotaan, että pitää suunnilleen paikkansa, niin tuota semmoinen. Eikä vissiin suunnilleen pitää melko tarkkaan. Niin, varmaan. Joo, se miettä siitä kaksi puuta lähti kerralla, vaan eikö se oli tuota, oliko se vierekkään kaksi puuta? Joo. No, maksaako ne tekijälle tämä kuution mukka vai? Tämän mukka. Jaa, tässä ei ole päiväpalkkaa, kun se on kuutiojen mukka. Kuutiot. Jaa, niin justis. No sehän kannattaa sitten ruokata jätteen väliin. No se on tietysti parempi palkka tämmöisestä kuskille, mitä tukimetästä. Vai onko se sama? Ei, ja kuskille on samaa palkkaa. Jaa, onpa ihme. Tuntipalkka. Tuntui sitten tänään huonosta metästä, niin eihän se samalla sen ansioihin pääse niinku tukkimetästä. Niin kuka kuskipa? Kuskipa. Niin no eipä se jos niin tuntipalakka, niin sehän on ihan sama mitä sitä. Eikö se ole urakkapalakka? Niin konnelle on urakkapalakka, niin. Kuskilla on tuntipalakka. Niin, tai konnelle urakkapalakka. Niin, no niin. Minä luulen, että kuskille on urakkapalakka tästä. Joo, tässä on tuntipalakka. Ei. No niin, no sitten. Paljon luulet tämmöisen koneen hinta olevan? Suopiko? No se ei voi alvillinen hinta olla 6-700 000. 6-700 000 euroa. No siellä pistää monta puuta hilipasta ennen kuin se on hankkinut. Vai eipä se olekaan yhden vuoden sisään, että sehän on pitkä sijoitus. Tai jos lotosta voittaisi 700 000, niin laittaisitko tämmöisen kun? No eipä mä haluan. Et ihan varmaa, että laitat. Sillä 700 000, joka ajattelee sitten tuolla pitkään ulkomailla tai missä tahansa. Ei tarvitsisi mehtään lähteä, vaan tykkään jätellä olla, niin mikä ettei. Niin miten usein pitää tuo terä vaihtoona tuo? Miten on? No, se ei saattaa mennä montakin päivänä talvi aikaa. Onko ne suola varsin, että sitten niin. Kivirinnasmoilla ja ojien varsilla saattaa olla tämä yhden tuosvaapin, niin joutuu uudestaan vaihtamaan niin. 10 vuotta. Jos kivveihin vaihtaa, niin se on silloin vaihetta. No monesti. Onko ne jotta erikoisteri, että kestää paremmin mitä normaali moottorissa on terä? No ei ole kuin ihan normaali. Jaa, tämä normaali teri ei ihan on. No miten iso homma siellä vaihtuu, mennäänkö pitkä aika? Joo. Mä en jäänyt niinku moottorissa niin herkästi. Niin, miten pitkä mennä vaihtaa sitä teriä on tuommoissa? No jos se ei ole jäässä eikä lumiina, niin ei se kuin 2 minuuttia. Paljon? Pari minuuttia teränvaihto. Niin. No sehän nopeampi mitä moottori saa. Moottorissa saattaa mennä järjippäin pannoon niin pidempään. No ei mene kaukosta kyllä. Se ei paljon työt hiastu siinä silloin. No sen, että kun joutuu tästä pukilta nousemaan. Niin, kyllä.
Ne ei ole oksat haettu siinä paljon mittaan, kun meni. Se hurattaa kerran. Monta vuotta olisi ajan näitä koneita, eli yleensä mehtäkoneita. 33 vuotta. 33 vuotta. Kohta. No se on sillä lakkalla tuttua touhua. Kyllä, toi just ei sitä lakkaa. Onpa lämmin hytti. Tämähän kun istuisit kotona tietokoneen ääressä, kun painin luota nappia. Tässä automaattisesti kaksi kuitua teki tuosta. Ne tulee tuo latva sitten minimiin. Niin se automaattisesti katkaisi oikeasta kohtia, että ei tarvitse riksiä aina itse miettimään sitä ollenkaan. Minkä tästä luet tuloa? No kuitu pökälle pikkuinen. Joo. Ja se huitas on, se näkyy heti mistä kohti poikki panna automaattisesti. Niin. No haettu, voiko tämä lumi vielä mittaa tämän verran? No ei, onko? Sen verran, että pitää painasta tuonne ja kyllähän se konne pitäisi vähän lakkaa vähän se tuota jo haettua, mutta ei vielä ole hirveästi. Niin, kyllä. Mikä ero on parrulla ja kuidulla? No parrussa tehdään, eli siitä tulee lauttaa tai mitä vähän tehneet sille, että se sahattaa. Niin. Sahattaa ja kuitua menee sitten sellukattilla varmaan. Joo. Onko huitassu koskaan tuo tukin tyvi tänne tuohon ikkunaan? No, onhan se aina joskus saattanut lipsahtaa. Lipsahto, jos joku oksa on tuolla mittapyörän välissä, niin se silloin ei tunnista tuota pittusmittaa ja se syöttää automaatilla. Niin. Automaatilla niistä ei kerkki aina reagoja niin nopeasti sitten. Tämä on mielenkiintoista hommaa, kerran niin kauan olet tehnyt. No onhan se ollut, no aina kyllä. Kyllähän tähän lakkaa. Yksin nää touhua tällä metässä päivät. No niin. Ja radio kuunnellaan. Niin. Miten pitkälle tuo puomi ylttää, mikä on nyt lähdetty venyttämään? 11 metriä. Ei. Paljon se on teidän väli, Anna, tuosta kun koneella ajat uudentien ajan. Tästä on tämä ja sitten uudentien tuosta vierestä. Jos ei noita ojia, niin semmoinen 21 metriä, 20 suurin piirtein. Parikymmentä metriä, Anna, tuo väli on tuotu. Jaa. Kyllä siinä saisi ukko kohdata, jos Anna tuo tämmöisen puun ottaisi. Varmaan lapioja pitäisi melkein tuolla. Ei jalalla mene ennen tuonne tyyveen asti. No se on tuo lettujen, rullin lettu. Niin. Tuommoista jäläkkäsi on tullut. Ootko sä ajana ajokonetta? Ei. Et ole ajana koskaan? En ole oikeastaan. Mitä sinä tällä vasemmalla kädellä nyt heiruttelet sitä ja mitä kaikkea siinä on tuota? No tuossa on rullat ja manuvalisahat ja sitten tuossa on automaattisyöttö sitten tässä niin. Tässä napissa ja tässä on hytin tiltti pysty ja sitten automaattitiltti ja siinä on noita niin, kaikennäköistä. Kyllä. Mikäs tämä kampi tuossa, mikä näkyy tuo? Onko se, että pystyy ohjaamassa? Joo, se on EU-direktiivi semmoinen, että pitää olla manuaalinen ohjaus maantien ajua varten. Niin, tuossa tiellä ajaa, niin tuosta pyöritellään sitten. Joo, joo, kyllä, niin kuin normaali rattori. 25 000 kiloa kuulosti suurin piirtein tuommoinen konepaino. Iso mehteä tämä, vaan pitääpä ne harventua pienetkin metät. Kyllähän ne muutaman 50 vuoden päästä ne on melkoinen tukkimiehtä sitten. Tai enpähän tiedä miten kauan on mennyt. En ole mikään metsäasiantuntija. Olipa mukava käydä täällä kahtumassa ja näki tämän niittouhun, minkälaista se on. Minä tosiaan silloin aikoina itsellä oli velipojan kanssa porukassa ajokoneita. Harrastushommana ajeltiin, kun vuorotoissa oltiin. Toinen aina oli toisessa vuorossa, niin silloin toinen ajoi aina mehtäkonetta jonkun verran näitä puutavaroja. Haketta kerättiin ja yksityisellä ajettiin sitten tämmöisiä pikkuleimikoita aina silloin tällöin. Se oli meidän harrastus siihen aikaan. No niin, ei mitään. Minäpä lähden tässä kotia kohti ajelemaan ja ei muuta kuin hyvää perjantaipäivän jatkoa ja kahtokkoa mehtäkoneita ja monitoimikoneita, jos ketä kiinnostaa. Ja no niin, se on vaan. Ei muuta kuin morjesta.